Moikka, tervetuloa kanavalle. Tänään ajattelin pelaa kouhupeliä nimeltään Midnight Cleaners, tällainen horror game. Tää löytyy Robloxista ja näyttää pahalta, mutta ilmeisesti sopii ihan kaikille. Tässä lukee näin, että olet yövuorossa ja olet tällaisessa niin kuin, mikä tää nyt on, tämmönen pesula. Ja on huhuttu tällaisesta, että ihmisiä on ilmeisesti kuollut pitkin yötä. Ja mun pitää nyt kerätä kappaleet yhteen ja ottaa selville, että kuka tämä tappaja todellakin on sitten täällä näin. Mutta hei, jos sä tykkäät näistä, niin laita ihmeessä tykkäys ja tilaa kanava. Okei, mä menen tällaiseen, missä on tää yksinpelu. Mä muuten vaihdoin mun avatarin. Mä ajattelin, että mä siirryn nyt tällaiseen eraan, missä mennään tällaisella oikean tyylisellä ihmisellä. Mä yritin rakentaa itteni näköisen hahmon. Tai ainakin se on niinku sen olonen. Niin tota, ainakin mennään toistaiseksi täällä, mutta kyllä mä varmaan vaihtelen näitä aika usein, niin katsotaan. Eli choose character, valkkaa hahmo, täällä on mystery guy, creeper, random asian woman, mä otan female. Okei, eli mennään tota pesulaan. Ja mä just sanoin creeper, ja liikaa pelannut Minecraftia, creep siis. Joku kummajainen se oli. Okei, katsotaan. Kerro sinun työkaverillesi, että hänen vuoronsa on ohi. Kaveri alkaa jo heiluutta. Ei vitsi, nää menee nopee. Sinun pitää olla se uusi työntekijä täällä. Kyllä. Coolia. Tosi cooli. Minä tsekkaan paikat ja lähden. Tekstit menee mutta todella nopeasti. Hetkinen, mikäs tässä on? Tuo joku taskulamppu. Se on flashlight. Okei, se on maksullinen. Okei, kaveri jätti mut nyt oman onnen nojaa. Ees viittinyt laittaa ovea kiinni. Hän hävisi, kun tuhka tuulee. Okei. Pitäisikö lähteä katsoa ekana, että näitä paikkoja vai pitäisikö mennä silleen suosiolla tänne sisään? Mene takaisin. On aika mennä töihin. Noniin, tää käskeekin mut. Käskee mut takaisin. Okei, katsotaas mitä tää... Mitä mun pitää... Täällä on... Hei, täällä on pesismailla. Bonk! No, kaikki on maksullista. Ei osteta bonkkia. Kyllä mä luulen, että mä... Toivon, että mä pärjään jotenkin täällä. Mitä mun pitää tehdä? Hei, tuolla on joku punainen. Miksi? Mikä tässä on tää? Time in. Aha, okei, okay, joo, mä pitää leimaa itteni vai? Katso, tuolla on noita hyllyjä. Siellä on jotain vaatteita stäkättynä laitettu tonne. Aha, okei, okay, eli nää. Grab clothes. Okei, okay, eli nää pitää laittaa. Laitan nämä tonne merkittyihin pesukoneisiin. Alright, eli joo, eli näihin. Okei, tää on viimeinen läjä. Mitäs nyt pitää tehdä? Mä tunnen itteni ahkeraksi. Minkä takia mä oon yöllä täällä duunissa? Tää on ihan järjetön. Hei, nyt tulee joku auto. Poliisi. Tuleeko tänne? Katsotaan. Joo. Okei. Mahtavaa. Noniin. Mä oon täysin huomaamaton. Minkäs takia täällä on poliisimestari? Minun pitäisi puhua hänelle. Mitäs teet täällä näin, tähän aikaan? Mitäs tarkoitat? Tämä on minun työpaikkani. Kuuntele, minä olen etsivä. Ja minun on tarkoitus... Nyt mä en ehdi lukea näitä. Et hän sattuisi tietämään hänestä mitään, tai varmaan etsii nyt jotain tappajaa. En. Sinä voit pysyä täällä näin ja olla varuillasi, okei? Okay. Jos näet jotain omituista, soita meille. Minä olen täällä lähistöllä niin kuin partioimassa. Okei, puolet jäi siitä varmaan lukematta, mutta tota, tekstit menee aivan sairaan nopeasti. Kaveri jää nyt sitten lähistöllä pyörimään. Eli kohta mun pesulas rupeaa tapahtumaan jotain ihan järkyttävää. Mulla on nyt vähän sellainen hantsi ainakin. Mennään sisään ainakin. Jos näet jotain epäilyttävää, nää tyypit on jo itsessään niin epäilyttävä. Hei, mikä, kuka? Nyt joku tulee. Toivotaan, ettei ole tappaja kuitenkaan. Kaveri kävelee leveänä. Pitää mulla täällä tiskin takana. Okei, mä menen tänne. Okei. Manageri, tää on mun pomo. Tiedätkö, kuka olen? Sinä olet tämän paikan manageri, eikö vain? Kyllä, sinä olet varmasti uusi täällä. Kyllä olen. Kerros, miten täällä menee, niin en näytä huonoa puoltani, tai mitä siinä oli.
toivotaan, että kaikki on hyvin. Mä ainakin pistin pesukone päällä, mutta ihan kun ei olisi päällä ollenkaan, en mä tiedä. Katsotaan, meneekö mun tehtävien tekeminen nyt oikein vai ei. Kohta mä saan ehkä kuulla se. Mihin se nyt menee? Kattoo takahuoneen. Kaikki on hyvässä järjestyksessä ainakin täällä. Okei, siinä on joku muistitaulu. Täällä on joku takaovi. Hetkinen, mikäs täällä on? No okei. Okei, ehkä me mennään sisään. Me ei tää katso toi myöhemmin. Mulla on tää liimaa ja onks toi asetus pöydällä? Ei mitään ihmeellistä. Ihan normi touhu. Oliks kaikki jees? Okei, pitää puhua. Tämä näyttää samalta kuin yleensäkin. Mutta valo tuolla takana tarvitsee jotain korjausta. Jos tarvitset jotain, kerro. Kerro minulle. Joo. Mä kerron. Mun pitääkö mun korjaa nyt se lamppu? Mitä jääpä mene? Hyvän pimeyteen. Joo, okei, eli... joo, toi sätkii toi lamppu tossa. Selvä. Okei, täällä on... Mä en tiedä, onks nää pesuaineet. Täällä on ihan hirveä trafiikki koko ajan. Mikä tää on? Secret ending. Okei, tästä saa, jos ostat 349 robuksilla aseen, niin saat salaisen lopun. Aika suolasta. Katsotaan, nyt tuli uusi asiakas. Okei, hän on joku lady. Voiko yöllä olla joku näin iloisena? Okei, aha, mä en pääse sisään. Okei, mennään nyt. Tuli varmaan hakee pyykkeä. Terve! Hei, minä tulin tänne pikapesulle. Ota tästä rahat. Okei, eli mun pitää laittaa nää tänne koneeseen, hetkinen. Rahat käsissä. Okei, hän meni pesemään nyt pyykki. Mä heiluu toi kone tuo. Mennään tähän viereen. Saas mä kysyä, kuka täysijärkinen tulee keskellä yötä pesen pyykki? Onks tää nyt vähän epäilyttävää? Niin siis pitiks mun etsiä jotain johtolankoja, että kuka tässä on niinku tekijä? Tässä on kaikki hämärä. Okei. Tää tuli peseä tätä pyykkiä ja nyt se lähti menemään. Siis jättikö sen ne märät pyykit tonne koneeseen? Tää on varmaan tehnyt jotakin. Okei, autokin menee sivuttaen. Joo. Toi oli kyllä hämärä. Okei, mut nyt hei, roskat pitää käydä viemässä ulos. Onkohan toli jotain piiloteltavaa? Elikkä nytten trash bag. Eli nää pitää viedä takapihalla olevaan roskikseen. Eli tänne. Hetkinen, missä se nyt on varmaan? Onko se tossa on punaista? Eli viedään tänne. Dump trash. Okei, siellä on toinen vielä haetaan. Okei, nyt mulla on tää toinen tässä näin, niin laitetaan toi vielä. Mitä sä teet tää? Ei mä... Vitsi, mä pelästyin. Sun pitäis todennäköisesti olla vähän niinku varuillaan. Täällä on ollut jotain. Kiitos kun kerroit siitä. Vaatii paljon hermoja tulla tänne. Ei vitsi, mä en ehtinyt lukea puolikaan. Mene takaisin sinne sun pesulaan. Ei vitsi, mä pelästyin tätä ukkoa. Hei, täällä on joku sähköjuttu. Tähänkö tää jää hengaa? Kiva, kiva mies. Ehkä hän on jotain. Jääkö se toho? Epäilyttävää. Tää olisi todella ahdistava olla yksinään täällä duunissa, kun tämmösiä tyyppejä täällä pyörii. Okei, katsotaas. Mä en voi soittaa, että täällä on epämääräinen tyyppi. Eli nyt mun pitää tehdä taas joku tehtävä. Eli laita vaatteet koriin. Kun korista laita vaatteet tommoseen niinku main baskettiin, eli tähän pääkoriin. Eiku, mikä se on? Tämä. Tänne. Okei, eli nyt siis nämä kaikki pitää laittaa. Okei. Ja nyt meidän täytyy tehdä joku vaihtokauppa. Pitää pääkori vaihtaa ilmeisesti tähän. Ja nyt laittaa uusi kori. Uusi kori laitetaan tonne penkeille. Okei. Mä oon niin keskittynyt, että jos tässä jotain tapahtuu, niin mä en oo yhtään niinku selvillä, että mitä tapahtuu.
No niin, nyt mä oon tehnyt tän. Jaha, nyt tulee uusi tyyppi vai? Ihan moderni auto. Suoraan 1910-luvulta. Aha, okei. Varmaan asiakas. Okei, mennään tonne luukun toiselle puolelle. Asiakas. Hei, mun pitää pestä mun vaatteet tänään. Onks tää paikka vielä auki? Ootko sä kattonut tuota kylttiä ulkopuolella? Oo, olehan minä, mun moka. Ehkä mun pitää vaan tehdä, mitä mun pitää tehdä. Älä minusta huolehdi. Siis mä nyt varmaankaan oon auki vai miten on. En tiedä, mutta nyt meni pesee ilmeisesti pyykkeensä. Selvä. Nappaa valkaisu pullo tuolta takaalta ja kaada sitä noihin joihinkin merkattuihin pesukoneisiin. Onneksi se on epäilyttävä tämä oma touhu. Valkaisuainetta, okei. Okay. Crap bleach. Okei, okay, eli tää. Eli me kaadetaan nää. Älä musta välitä, mä vaan täällä valkasen näitä mun pesukoneita. Noin, eli noihin. Noni, okei, okay, nyt tää on valmis vai? No niin, mitäs tämä nyt maksaa? $4 on aina yksi tollanen pesukoneellinen. Sinun pitää olla täällä varovainen. Mitä? Minä olen ollut täällä ja nähnyt sinunlaisiasi. Oliko se nyt katoavan? Ainakin tällä alueella on nyt siis kadonnut tyyppejä. Näyttää siltä, että murhaaja elelee täällä. Minä toivon, että jotakin. Jos minä olisin sinä, minä lähtisin. He sanovat, että tämä paikka on niin kuin kirottu. Jos joku englanninkielinen ehtii nää lukea, niin on kyllä mahtavaa. Mä ainakaan en näin suomenkielisenä kyllä ehdi. Onnea vain matkaan. Ja... joo. No. Okei. Okay. Tää tyyppi nyt häippas. Mä nyt meen kattoo ainakin tänne ulkopuolelle, että tota... Onks tää nyt siis... Täällä on nyt joku tappaja jossain Hei! Täällä on joku... Oi! Täällä on joku munkkotyyppi. Ovi kiinni. Miksi mulla oli ovi auki muuten muutenkaan tässä näin? Vitsi, mä oon kyllä älykäs. Mua on varoitettu jo useita kertoja murhaajasta, mutta mulla on ovi auki. Hei, odotas nyt sitten noita asiakkaita. Aha, onks tää sama jäpä, joka tulee taas tän vanhan auton kanssa? Mä oon suosittu tänä yönä. Katsotaan nyt tätä takaoven tilannetta. Mä en tiedä, mihin tää nyt meni tän puukon kanssa. Aa, okei, tää on jo täällä. Tää on nyt ilmeisesti asiakas. Tietä, miksi nää on tähän aikaa täällä. Hei, myyttekö te täällä tavaroita? Riippuu siitä, mitä sä oot täällä ostamassa. Minä tarvitsen niinku huuhteluainetta. Saankos katsella? Tuo niitä asiakkaalle nyt näitä tarvikkeita. Okei, eli hän halus softeneria. Eli semmos niinku... Kai se, eikö se oo toi huuhteluaine? Eli tässä. Okei. Tähän aikaan yöstä on pakko saada huuhteluainetta. Oho, mä laitoin sen tosta. Ja nyt se haluaa vielä jotain muutakin. Täältä. Power soapia. Tällä lähtee. Ja jos mun nyt pitää päätellä näistä, että kuka on tekijä. No, mitäs olen sinulle velkaa? $10 siinä on. Siis tekijä on ilmeisesti se kaveri, jolla oli se puukko täällä kädessä, mutta nämä kaikki muutkin on tosi epäilyttäviä, että tota... Että vois olla ihan kuka vaan näistä. No niin, nyt sieltä tulee taas uusi asiakas. Täällä on ihan siis älytön trafiikki. Mä luulen, että mä jätin mun vaatteet tänne ja sit tässä on vielä tonne kauhumusana, kun nää tulee tänne. Siksi olen täällä. Voitko tsekata, ovatko ne täällä? Voitko pitää kiirettä? Mihin olet menossa? Pitääkö minun todellakin vastata siihen? Minä vain kysyin. Etsi kadonneita vaatteita ja anna ne asiakkaalle. Eli hänellä on kiire, hän on kadottanut vaatteensa. Äsken hän halusi jotain huuhteluainetta. Tää on kadottanut vaatteensa. Jaha, ahaa, täällä on. Nyt tää vaatekori, anna vaatteet. Tulis varmaan mieleen mennä yöllä etti. Nämä eivät ole vaatteeni. Ah. No ainakin... Ainakin jotakin.
kiitos joka tapauksessa. Eli hän oli kadottanut vaatteensa nyt jonnekin ihan muualle. Varmaan naapurit löytyy. Okei, ei... En osaa sanoa kyllä nyt, että tota, onks tää niinku, yrittääks nää niinku johtaa mua harhaa, että... Että tyyppi tuli tän puukon kanssa, mutta et se ei ois tekijä. Aha. Satun oikeaan aikaa. Tutki ulkopuolta ja katso, mitä siellä on tekeillään. No täällä on tekeillä nyt joku. Cop. Hei, sinun pitää nyt olla niinku varovainen tällä alueella. Täällä ei ole sallittu olla. Minä työskentelen tuossa pesulassa. Jos jotain näet, niin soita meille heti. Älä edes epäröi. Tiedätkö, miltä tämä tappaja voisi näyttää? Me emme tiedä, miltä hän näyttää. Sinä tiedät, mitä kuitenkin tehdä. Kyllä, vaikka mä en edes lukea näitä tekstejä. Hei, täällähän on ihan tähän jatkuu tämä mappi, mä en tajunnutkaan. Mene takaisin sun työpaikallesi, okei, mutta en mä nyt vielä, kun halusin... Aha! Aha! Ja pientä jumpscarea. Pääsikö mä tänne käymään? Mitä täällä on? Täällä on niinku jotain muitakin paikkoja. Mä luulin, että mä oon ihan yksinäni täällä alueella, mutta tämähän onkin kauppakeskus tässä vieressä. Okei, mulla on uusi asiakas täällä. Joo, nyt lens tomaatit päälle, joo. Älä huoli, minä vaan olen täällä tsekkailemassa. Se on ihan okei. Voitko pitää kiirettä? Mitä tää nyt haluskaa? Teen vain täällä asiani ja sitten se on siinä. Eli hän siis haluu tulla peseytyy, siis tai pesemään. Mitä toi punainen on hänen paidassaan? Se on varmasti vain jokin juomatahra tai tomaattia. Mutta kyllähän se lähtee. Mullahan on näitä falkkasuaineitakin täällä näin, niin meitä löytyy. Miksi mä jätin mun takaove auki muuten? Tästä laittaa varmaan kiinni toi. Okei. Tää on ainakin aika hyvä epäilty tähän. Hei! Mitäs kuuluu? Hei, eikö sun pitäis vaan pitää huoli omista asioistas? Mitä toi punainen sun paidassa on? Ai se! Älä siitä huoli, se oli vaan joku onnettomuus. Sen takia mä oon täällä näin. Mut se ei kuitenkaan laittanut sitä tonne pesukoneeseen, se pesee jotain muuta. Mistä sä puhut? No, pidä huoli omista asioistas. Okei, sä oot oikeessa. Mä olen pahoillani. Ei olisi ehkä pitänyt sekaantua tähän näin, mutta se pesee nyt jotain ihan muuta kuin sitä paitaa, missä on se läikkä. Oo, no ei se mitään. Aha. Jaha. Hän päätti olla maksamati. Etkö meinaa maksaa vai? He left and didn't even pay. Mitä? Pesukoneet ovat nyt tulessa. Nopeesti. Nappaa toi sammuttaja. Aha. Se oli se tappaja. Hei nyt tää näin. Tää nyt ei ehdi katsella mitään tappajia, kun täällä on pesukoneet tulessa. En mä yhtään ihmettele, kun nää heiluu siihen malliin. Mitä näitä on 7? 7 tulipaloa täällä näin. Miten nää voi syttyä tälle? Okei, mun pitää sammuttaa nyt nääkin. Ei vielä toi. Missä on vielä? Jossain on vielä tulipalo. Mihin toi punainen? Eiku se on tuolla toisella puolella. Mennään sinne. Okei, tässä. Noniin, nyt ne on sammutettu. Okei, nyt mulle tulee uusi asiakas jo täällä. Mä sain just sopivasti sammutettu noin liäkin tosta. Ei, tervetuloa vaan. Hei, mä etsin jotakuta. Oletko nähnyt täällä näin tyyppiä, jolla on vihreä paita? Sori, en oo. Eikö se tappajalla ollut vihreä paita, jolla oli se puukko? Mä tuun takas tsekkaa uudestaan. Onks tää sen mummo? Vai oliks tää vaari? Mä en oo ihan varma, mutta oli mikä oli. Niin, eikö sillä ollut vihreä paita sillä tyypillä? Mihin tätä liimaa käytetään? Superglue, okei, maksaa 200 robuksia. Jos haluat käyttää liimaa, niin osta sellainen. Lähtikö tää nyt vai... Vai... Mitä tapahtuu? Okei. Mä menen nyt katsoa tänne pihaa. Hei, täällä on joku paku. Matkailuauto vai? Okei. Mulla on nyt sellainen tunne, että kohta rupee tapahtuu jotain hirveetä. Miten voin auttaa? Hän on asiakas. Hei, minä etsin pyyhettä. Myyttekö tuollaista tavaraa? Kyllä me myymme. Anna hänelle se, mitä hän pyytää. Hän haluaa yöllä pyyhettä. Okei.
Ole hyvä. Kiitos. Jotenka paljonko tämä tekee? 30. Mikä kiva hinta. Apua, mikä hinta. No sä tiedät, millaista tää on. En malta odottaa, että pääsen tältä alueelta. Liian paljon pelottavia huhuja. Nämä aikaisemmat tapaukset. No mutta pysy turvassa. 30 pyyhe oli muuten sairaan kallista. Mut hei, en oo hinnoitellut näitä. Sai ainakin mitä halus pyyhettä yöllä. Okei. Se kaveri oli tosi ikkuna takana. Se on niinku... Mä olin jo mennyt veike sieltä alueelta. Täytyy sanoa, että nyt ei pelästynyt ihan niin paljon. No niin, sieltä tulee lisää tyyppejä. Terve. Joo, terve. Oletko sä täällä yksin? Eh. Minkä takia sä kysyt? Tää olisi kyllä pelottava. Mäkin jopa vastaisin, että en ole. Ei, mä en oo yksin, mä oon sun kanssa. Okei, hän meni vaan pesemään. Ei tässä oo mitään epäilyttävää. Noni, sai ilmeisesti pesty. Okei, ei tarvinnut enempää jutella. Laitetaan kassaa. Hän ties hinnat. Okei. Täällä ei taida olla mitään tekemistä täällä päin. Nytte. Ehkä minä vain odotan tuon kassan luona. Aha, joku huusi täällä. Sehän kuulosti ihan huudolta. Se tuli läheltä tuota kauppaa. Eli täältä. Hetkinen, soita etsivälle. Se voi olla joku toinen murha. Okei, eli täällä vai? Hetkinen. Eli mun pitäs nyt mennä soittamaan. Okei, mä en pääse tästä tän pidemmälle. Noni. Hei, minä kuulin tuolla huutoa. Se tuli läheltä. Tiedätkö, mistä se tuli? Se tuli läheltä. Minä luulin, että se tuli tuolta läheltä tuolta noista kaupoista. Okei, kuuntele. Sinun pitää pysyä siellä, missä olet. Älä lähde alueelta missään tilanteessa. Okei. Minä olen tulossa sinne juuri nyt. Mitäs jos minulle sattuu jotain täällä? Ulkona pyöriminen on riskaabelia. Älä mene sinne. Pysy siinä, missä olet. Minä tulen sinne. Okei. Mut täällä oleminen ei ole riskialtista. Okei, nyt on täällä. Kutellaan. Mistä kuulit sitä huutaa tulevan taas, kun se kysyy? Se kuulosti siltä, että se tuli tuolta kaupoilta. Okei. Minä tulen kohta takaisin. Odota etsivää, että hän tulee takaisin. Selvä. Mä odottelen täällä. Mä en tiedä... Aha. Ha? Se kuulosti aseen ammunnalta. Tutki ja yritä selvittää, mistä se tuli. Okei. Mä lähden etsimään. Hei, täällä on tää poliisin auto. Okei, eli täällä on se... Ah! Okei, eli se on... Take. Okei, mä voin ottaa ton. Näyttää siltä, että etsivä on puukotettu. Mene nopeasti takaisin ja soita 911. Ja... Ota ase, voit tarvita sitä. Okei. Okei. Eli meidän pitää mennä takaisin tän kanssa. Selvä. Itse tästä tulikin jännittävä tästä mun pyykiillasta. Mä otan... Mitä nyt tapahtui? Ei, nyt powerit lähti. Minä en pysty käyttämään puhelinta. Minun pitää mennä takaisin ja laittaa powerit päälle. Okei, eli mun pitää nyt mennä. Nyt siellä on se sähkökaappi, se oli sitä varten vai? Miksi mä pääsen? Eikö mulla ota ase käsissä? Ei mun täytyy... Ei! Ei vitsi, nyt tää ukko on täällä! Eikä! Miks se... Ei, mitä mä ammun? Mä ammun tätä oikeeta. Ei mun vitsi, mun luodit meni... Ei! Eikä, ei nyt mene ihan pieleen. Ei vitsi, tää hyökkää. Et tuu lähemmäs. Eikä mun pitää päästä äkkiä sinne powerkaapille. Miks se aukee? Ei! Ei, nyt mä ammun tosi huonosti. Osuuko se mihinkään? Ei se osu mihinkään. Eikä. Ei. Eiks tää kuole millään? Hei, nyt lähti! Lähe menemään! Lähtikö se? Mikä? 1/6 mulla...
mikä se vilahti? Päätäks mä nyt tonne taakse? Mennään kattoo. Eiköhän mulla on vieläkin tää ase. Pitää mun vieläkin mennä sinne taakse vai? En tiedä mitä mun pitää tehdä. En mä pääse. Vai ei, se tuli takasi! Tyyppi venyttelee täällä. Ei! Ei vitsi. Mä en osu mihinkään. Et nyt tuu tänne. Mitä? Ei. Eikä se osu. Ei vitsi mun heltti. Osu nyt. Eikä. Mä jään jumiin tähän. Mä jään jumiin. Ei. Ei vitsi mun. Mä kuolen. Lähen nyt. Ei. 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 Ei nyt. Mitä nytte? Ei vitsi mun heltti on ihan lopussa. Lähtikö se? The killer ran off. Se juoksi veke. Mitä? Eti etsivän auto ja mene siihen. Okei, tää on täällä. Vitsi mun meni tuo heltti vähin. Oh! You escaped. Yes. Tuossa ammunnasta huolimatta. Sen jälkeen kun pakenit, sinä katsoit uutisia ja näit, että tappaja, jos sitä joskus löydettäisiin. Mutta näyttää siltä, että sitä ei ole vieläkään saatu kiinni. Jaha, eli se jäi sitten vapaalle jalalle liikuskelemaan. Tää oli sangen pitkä peli, mutta onneksi pääsin pakoon nyt sitten tota tyyppiä. Ja tässä oli muutama muukin endi ilmeisesti. Ainakin siinä oli se ase loppu, eli jos haluaa robuksilla ostaa, niin varmaan sit saa sen sieltä niin. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja toivottavasti oli jännittävää. Ei muuta kuin moikka!